Ja siis siinä mielessä, jos ajatellaan, että, pikkukaupunki pahanen 2000 ihmistä, niin sama artikkelin mukaan arvioidaan, että Turussa, joka oli tuolloin Suomen pääkaupunki, sikäli mikäli kuin nyt oli olemassa keskiajalla, mutta ehkä se nyt oli. Turkulaisten mielestä Turku oli silloin pääkaupunki. No ja siis Turku nyt oli niin kaikki, mikä Suomessa periaatteessa oli. Tai mikä tuo vuosiluku itse asiassa oli? 1362. No joo, mm. ehkä, ehkä. Niin Turussa 1500 ihmistä silloin. 1500 niin kuin Suomen Pääkaupungissa. Siis kaikkea on toisensa. Tämä on ollut pelkkää niinku serkkujen kanssa heilastella.